PS Petter. Tässä on tää mun vaihtopetsi-video, jos siis haluisit vaikkapa vaihtaa mun kanssa. Ja sitten aloitetaan vaan. Eli tässä olisi tällainen naarasleijona. Se on aika siisti, mutta siinä on tässä jotakin punaista ja vähäsen tällaista roskaa täällä. Tällaista. Sori, kun täällä on huono. Sillä on reikä ja lukee LPS täällä jalassa. Tää on tällainen naarasleijona. Ja sitten mulla on tällainen lintu. Sen pää on tällainen aika kiiltävä ja se seisoo tällaisilla. Mä oon vähän muokannut sitä täältä, mutta se ei kai haittaa. Tää mun mielestä näyttää vähän hiemalta tällä. Tää nokka on vähän kulunut ja sitten tässä ei oikeastaan ole paljon mitään likaa. Ja niin, joten jalatkin on vähän kuluneet. Sitten mulla on tällainen kilpikonna. Sen kuori on muokattu ja se on tullut yllätyspussista. Sillä lukee LPS tossa ja sillä tosiaankin on reikä. Ja tuolla linnulla ei lukenut LPS. Ja sitten tämän mä aion ottaa vielä pois. Mutta jos sä haluat, niin mä voin jättääkin sen, mutta mä ehkä otan sen pois mieluummin. Siinä on pää aika likainen, mutta mä putsaan sen vielä. Se lähtee varmasti pois, koska se on enemmänkin kynsilakkaa. Kun mä oon kynsillä rapsuttanut sitä pois, kun sillä oli ennen pää täynnä kynsilakkaa. No mut joo, seuraavaan petsiin. Eli mulla olisi tällainen pupu. Tää on aika yleinen tällainen normipupu, joka on pinkkiä ja tällaista. Eli tällainen, sillä on vähän sen likaa päässä, mutta sen saa varmaan pois. Mä voin ottaa sen pois. Se nokka on vähän kulunut, ihan vähän vaan. Tää on aika vanha petsi, eli tää on aika arvokas. Ja tällä on reikä tuossa. Ja täällä ei ole muuta likaa kuin tässä päässä, vaan tällaista ja hännässä vähän jotain. Sitten mulla olisi vielä, tää on ehkä kaikkein arvokkain. Tää on tällainen pingviini. Ja sillä ei ole oikeastaan mitään likaa. Siis yhtään mitään likaa. Ja sitten sillä on tossa reikä ja sillä ei lue missään LPS, koska se on kai lähtenyt pois jotenkin. Niin. Ja sitten, jos sulle ei kelvannut mikään noista, kelvannut, ei tarkoita sitä, että sä et olisi kiittämätön, koska sä oot mun lempitubettaja, mutta sitä mä voisin vaihtaa tämänkin, mutta mieluiten ei tätä, mutta jos ei muuta löydy, niin tässä on likaa paljon täällä takana. Tällä on reikä tässä näin ja sen häntä on väritön ollut jo. Sitten siellä lukee LPS tosiaan, se on tällainen söpö, kiva, erikoisen mallinen pupu, joka on mun juontaja. Niin. Kiitos kun katsoit tämän videon. Näkemiin.